semmonen tuli nyt perheessä, eli Opel Zafira. Ja tämä on diiseli, 2 litra dieselkonnella. Ja jokuhan kysyi sitä, miksi nää dieselin ostit, maksaa dieselvero. No, se nyt ei siihen niin paljon vuosia tule, että minä jättäisin ostamatta, että vaikka nyt emäntä ei ajakka, niin minä nyt silti ostin dieseli, vaikka se ei niin paljon ajakka. Paketti auttoverrattuna tietenkin vähän kalliimpi, mutta ei nyt niin kallis, että sitä ei raskis ostettu. Se on 280,000 ajettu ja on tilaa. Täällä on tilaa. Totta kai Opeli piti ostaa, eihän nyt herranjumala kehto merkkiä vaihtaa. Opel perhe sen kun täydentyy. Siisti auto on sisältä ja en ole kerennyt vähän vielä puunnata tää kunnolla, mutta ei sitä aika siisti. Siisti on ollut ihan, että ilmastoinnit ja kaikki perusvermeet löytyy, mitä autossa tarvii. Täällähän on lasteistumia ja tännehän taakse sitten noussua vielä 2 penkkiä tuonne taakse. Pystyy, eli se on niin kuin 7 paikalle. Se sopii. Sopii perhe ja lapset kyytti. Semmonen tuli hankittua sitten ja Vectran kaveris täydentämään Opel perhettä. Opel Zafira. Monihan sillä ruppee sanomaan tästä. Voi, mutta pottu se vaan porskuttaa ja Opelita on pihassa kuule. Opelita on pihassa kuule nyt kun kohta enemmän kuin laki sallii. Ruvetaan miettimään seuraavaa Opel-ostosta. Töitä taas lisää, niin saa lisää rahaa. Pystyy tekemään uusia hankintoja.